käsi on pystyssä tuomarilla ja sitten alkavat perjantai-illan painit. Sieltä löytyy useampaa vääntöparia, karjalainen ja Lancaster etunenässä. Tuomarilla oli heti käsi pystyssä tuossa tilanteessa, eli Les Lancasterille lienee jäähy tulossa. Katsotaan nyt, minkälaisia tuomioita sieltä tulee. Mikko Buuman ja Mikko Kaukokari, Antti Buuman ja Joonas Kova ovat ottelun päätuomarit. Ja tuossa nähdään tuo tilanne. Ja siitä tosiaan kiekko menee maaliin, mutta missään nimessä tästä ei maalia tule. Ja Marek Langhammeriin, vaikka tietysti siinä on myös puolustaja Lancaster häntä siihen puolustamalla hyötämässä. Mutta estämisestä tuomitaan 2 minuuttia J. Karjalaiselle. Ja Marko Virtasella on kyllä tästä nyt kysyttävää. Ja Mikko Kaukokari korjaa nyt, jostain syystä tulee uniinkin. Mikko Kiikari Kaukokari, vaikka hän ei ole lähelläkään Tamperetta. Pahoittelut sitten. Joonas Kova ja Antti Buuman siis päätuomarit. Ja tuossa vielä siinä tulee vähän tuonne pään seutuvillekin lopulta tuo kontakti. Mutta Lancaster tietysti omalta osaltaan myös on tilanteessa mukana, mutta ehdottomasti tämän liigakauden